Tuu tongalle kiskoon kavaa ja tsiigaa Madventures alkaen 13. lokakuuta. Kavasta ei voi vetää övereitä, tai siis jos vetää överit, niin nukahtaa. Sen sijaan varoituksen sananen kaikille tongalle tuottajille. Älkää miksakko viinaa tai olutta ja kavaa. Tää on erittäin vaarallista, jos näin tekee. Ja voi kuolla, moni kuolee siihen. Tossa mäi! Moni kuolee siihen. Älkää vetäkö sekiksiä, vaan puhdasta kavaa. Niin tulee hyvä olla. Satanaa. Sapa sui!